Tämän linnun pitäisi tähän aikaan vuodesta olla jo Keski- tai Etelä-Euroopassa tai jopa Afrikan puolella. Mutta aina joitakin yksilöitä jää talvehtimaan Suomeen, vastoin lajin yleisiä toimintamalleja. Pirkanmaallekin näin sisämaan oloihin jää vuosittain kevättä odottelemaan joitakin taveja. Ja juuri tavi on tämä videolla esiintyvä lintu. Tarkemmin naarastavi, sillä koreat koiraat ovat jo täydessä juhlapuvussa tähän aikaan vuodesta, tammikuuta kun jo eletään. Tosin ne ovat siellä jossakin. Viime vuoden koiraspuolisissa poikasissakin on tähän aikaan vuodesta jo selviä koiraan tunnusmerkkejä. Ja jos nokkaa tarkastelee lähemmin, niin voi tälläkin linnulla havaita suupiilien seurussa oranssilla pohjalla pisamia, varmoja naaraiden tunnuksia. Tämän tavin pisamat ovat sen verran suuria, että luultavasti kyseessä on vanhempi naaras, ja koska muutkin merkit viittaavat siihen suuntaan. Tavi on pieni sorsamme ja siksi helposti tunnistettavissa. Tässä koko verrokkina sinisorsia. Ylempi sinisorsa on naaras ja alempi on koiras. Tavi ei ole mitään pullasorsatyyppiä, vaan metsäjorpakoiden piilotteleva sorsa. Mutta näiden urbanisoituneiden sorsien seurassa sillä saattaa olla mahdollisuus Suomen talvesta selvitäkin.